Terve! Se on Max Frozen pitkästä aikaa, niin tehdään yksi video. Joku pyysi kommenteissa, että tehtäis Orimattilan kiekkopuisto 2022 kesäleiskasta video. Niin nyt tuli semmonen vapaa päivä, niin nyt tultiin tekemään sitten. Tässä tulee varmaan erittäin paljon onnistumisia. Paljon hyviä heittoja, mä uskoisin. On vähän semmonen fiilis. Mut ei mitään, odotetaan tästä näin. Ykkösväylä. 79 metriä par kolmonen. Siinä on tripla mandoiksi toi jo. Ja tuolla näkyy punainen kori, en tiedä näkyykö siellä, mutta sinne lähdetään yrittää. Ja niinku tavallisesti semmonen hauska rundi, niin tämähän on se Happy Mulligan. Se oli ihan hyvä, mä pääsin mandosta läpi. Paikasta näette, niin ei ole maailman helpoin paikka just nyt. Vaan se tuolla, ihan vaan kiusa. Loppasuunnittelija. Niin lähellä. Joo, tämmönen väylä sitten. Ole hyvä. Ja sitten onnistuneen väylän jälkeen, niin tulemme kakkosväylällä. 29 metriä. Kori näkyy tuolla, tuo punainen. En tiedä. Ei mandoi, ei mitään. Onks tie OB? On. Eli toi pikkutie OB tuossa välissä, mutta eihän me siihen varmaan heitetä montaa kiekkoa. Katsotaan. Helppo baari. Piti kyllä heittää tuosta tolpan vasemmalta puolelta, mutta se on tänään nyt tämmöistä. Päästiin perille. Nyt on kyllä vaikea paikka, katsotaan kuinka. Kyllä! Loistava! Nyt! Laiteosuma. Kyllä, on se helppo. Eiks okei? Mäkin sain paarin. Jipi! Tästä tulee sisi. Ei tuu. Tulee, kun mä tiedän jo. Mä tunnen sen sisukkuun. Ja tulee takas. Tää oli hieno heitto. Oi vitsi, kun joku päivä itekin pystyis tuohon. Se on lyhyt. Aiku on nätti. Kyllä sitä pahri tekee. Joo. Voi. No joo, kyllä se on siinä sun putilla. Nyt tulee highlight-putti. Ui! Hei, tossa, ai niin. Joo. Väylä 4.
Näette lukee varmaan. Mutta jos siellä on joku sokea katsomassa videoa, niin 76,5 metriä par kolmonen. Ja on jännittävän näköinen. Sanotaan näin, että älkää ainakaan tuonne oikealle joutuko, että sieltä saattaa hyvin helposti tulla vaikka tupla. Lähdetään suorittaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja mako 3, eipä kai muuta tänne. Kaikki muu on turha. Yli. Se on väylällä. Jos mä heitän mörryn. Joo. Niin sitten me jatketaan toista mukkiaukoa. Näin me teemme. Eli tuossa on nimet mörryn. Voi kakka. Ei siellä päinkä. Hieno. Kyllä. Lähelepa. Kyllä. Joko se pörrö nyt tulisi? Kilometri ohi. Onpa. Tää on sen verran vanha, niin ei enää näe niinku että mihin ei ole heittää. Eli väylä 5, 98. Tuohon näkyy kori. Ja the champion. Oi, mitä hieno linja. Kyllä. Heikkä. Get in the hole. Tässä ollaan putilla, mutta tuskin osu. Pitäisikö lopettaa olemaan? Oi, oi. Se on siinä. Ihan sinne pusikkoon vaan, että ei pitkin ole. Jäi. Oi, aamu jäi. Eli väylä numero 603 metriä. Ei mandoja, mutta vasemmalle oikealle olevat tiet on OB:tä ja siitä ulospäin luultavammin. Me ei odota mitään muuta tähän kuin It's a Hades. Vittu! For! Eikö foreko se oli? Oh, tule. Tuu jo! Otemalla tulee. Tää oli hyvä väylä. Tervetuloa Orimattilaan, saatana. Pidepärsi handuun ja tuolla skippipeli. Mä topaan niin hyvin. En autu kyllä siihen, mutta ihan täysin. Ei jumala, keku. No. Osuu tai ei. Kipilä yritys. Jesus Christ. Sami. Saat hypätä kun on yli 10. Tässä on oikein mitään ihan varmuuden välttämättä.
Varo niitä kiviä. Ei ole helppo putti. Nosta. Väylä 7, 75 metriä. Sillan ali. Tuolla näkyykin tuo kori. Ehkä maailman helpoin väylä just nyt. Armeijassa opittu. Älkää tähdätkö, heittäkää rolleri. Miten meni Sami niin kuin noin omasta mielestä? Ihan hyvin. Pääsin pois tieltä. Oh no. Sä oot paari. Meni Sami pikkasen vähän sivuun väylästä. Tonne ois pitänyt mennä, mut ei oo vielä mandomissi. Nyt se mandomissi tulee, mä uskoisin näin. Ei, herranjumala. Pakko laittaa mini. Eihän mä tonne muuten päin. Mä pääsen sinne muutenkaan. Mutta... Voi hyvää luoja. Tuohon väliin pitäisi. Olipa hieno. Pari mahdollisuus. Heikko kyllä, mutta mahdollisuus. Siinä. Eluaja. Ottakaa minut pois täältä. Kisassa minä varmaan tyytyisin toki, mutta kun nyt teet kisaa, niin... Oi perä. Ei, ei mahu. Oli lähellä. Jes, väylä 845 metriä ja par nelonen. Pitäisi olla helppo pirkko, mutta ei välttämättä ole, kun katsoo tiiltä. Mene läpi. Siellähän se on, kesken väylä. Pro. Ei ole, kun se on Sami hyvä heitto.